Perez todisti siellä nähneensä iPadilta videon Janeista ja jostain miehestä, ja Didi näkyy myös tällä videolla. Oho, mitä? Didihän ei ole ollut näissä videoissa. Ja videon löysi Didin videokuvaaja Didin henkilökunnan käytössä olleelta iPadilta. Ja Perez otti iPadin ja kertoi Christina Coramille ja Didille erikseen tästä, että tämmöinen on löytynyt. Ja Didi oli ollut kuulemma hyvin yllättynyt kuullessaan videon olemassaolosta. Uskon. Kyllä. Ja Christina Coram oli sitten reagoinut niin, että hän oli käskenyt ensi kerralla kertoa vain ainoastaan hänelle ja että Christina hoitaisi asian itse Didin kanssa. Mutta tässä jäi vähän semmoisen kysymysmerkiksi, että se tiedetään, että Didi tykkäsi kuvata näitä itse paljon, mutta Didi kuvasi siis itse. Siis silloinhan hän näy itse niissä kameroissa. Niin kuka siellä on Kuka kuvannut? on kuvannut? Ja sillä lailla vielä, että uskaltanut kuvata niin kuin Didiä siellä. Niin. Onko se ollut joku näistä eskorteista? Mutta se on ollut henkilökunnan iPad, millä se on kuvattu. Totta. Eikö kaikki, jotka on ollut niin lojaaleja Didille? Niin. Onko tämä se sama ihminen, joka vuosi sen käsiin pahoinpitelyvideo? Niin, voi olla.